Moi kaikille ja tää on nyt Fatser mummon eläkepäivät, mutta koska se ei tykkää kuvaamisesta, niin mä kuvaan sitä salaa. Ja toi Fatser mummo, eli se ei nyt näy, koska niin se on tossa, niin se nukkuu niin sikesti, että sen takia sitä ei näy. Ja mä oon siis Windy ja tuolla ihan takana Urho. Mä en nyt pysty näyttää, kun mun pitää pysyttää sitä aina herää. Mutta joo, nähdään sitten kun Fatser herää. Kohta tallityöntekijät tulee. No niin, Inkeri mummo ja Fatser ja Urho. Täältä te saatte vähän herkkuu. No niin, Fatser mummo, tässä olisi sulle vähän heinää. Pidä kuule heinäs. Eikö sä halua heinää? Ei, mä tiedän. Au! Fatser, ihan oikeesti. No meitä sun heinän tohon. Siinä! No niin, mennään Hanna. Kohta meitä varmaan tullaan hakemaan noihin aitaksiin, niin katsotaan miten Fatser reagoi siihen. No niin, Windy ja Fatser, nyt lähtee, nyt te lähdette ulos. Olkaa sitten kiltisti, niin ei tarvitse tulla hakemaan sisälle kesken ulkoilun. Kuvannut melkein koko päivän Fatseria, eikä se ole huomannut mitään. Ja mun pitää kuvaa koko viikko. Anna se kamera tänne, niin mä kuvaan. Tiedätkö ees mitä sun pitäis kuvaa? No mä kerron sulle silti. Sun pitäis kuvaa semmoista My Week niinku vanhainkodista tai tästä niinku eläkepäiviltä. Niin tossa se kamera, jos sä nyt niin paljon haluut. Kun musta tuntuu, että sä et haluu. Vähän julkisuutta mullekin. Okei, tosta se kamera. Okei, eli tervetuloa tähän juttu, mutta joo. Eikö sä osaa sanoa sitä? Oikeesti, eikö sä oo kattonut yhtään videoita täältä YouTubesta? Tää menee YouTubeen muuten. Oh my god, musta tulee julkiheppaa! Aha, okei, mutta tee nyt tässä My Weekis jotain kivempaa kuvaa loikoille. Hei Fatser, me muuten tänään pestään sut. Mä otan ton riimun ja sitten saukaset portin. Joo, no nopea tehdään tää juttu. Kuvaat sä muuten jotain videoa, kun sulla on tossa kamera? Joo, tässä vähän sitä kuvaa, niin joo. Musta tulee julkiheppa. Hei Iida muuten, mun pitää käydä vessassa, niin ala se jo vähän pesee tai ottaa ainakin sitä pois täältä tarhasta, niin mä käyn vessassa. Kerkesit sä jo pestä Fatserin? En, mä vasta tässä pistin vähän näitä. Otan pyyhkeen tohon. Sitten vaan Hannasta vettä ja aletaan putsaamaan. Joo. Mä en edes tiedä minkä takia mä oikeesti niinku, kerron tätä, koska totta kaihan sä tiedät. Osaat sä laittaa siitä Hannasta vettä vai miksi sä et laita? Noniin, eiköhän vaan aleta pestä. Noniin, nyt me voitais vaikka harjata ton Fatserin karvat tai turkki tai ihan sama, harjataan vaan. Mä menen hakee vähän Fatserille herkkui, niin sillä aikaa harjaa sää sitä ja jos sä kerkeet, niin laitat toi loimi sille, ettei se pallellu kuoliaaksi. Noniin, nyt mä toin vähän Fatserille porkkanoita. Ootko kerännyt harjaa sen, Iida? Joo, mä harjasin sen ihan just. Okei, no sitten laitetaan loimi. Mä mä lasken tän nyt tähän. No niin, Fatser, tuupas, niin saa herkkuporkkanoita. Mä pidän siitä kanssa hakea se ämpäri, minkä mä jätin sinne pesupaikan luo. No niin, voisit sä nyt no niin, syötä sitten vaan niitä porkkanoita. Otapas porkkanaa.
Nyt mä vien Fatserin tonne takas tarhaan. Hei, silloin kun sä olit Fatser pesulla, niin me saatiin noi heinät, iltaheinät. Niin kohta me varmaan lähdetään sisälle. Mulla on nälkäruokaa! Voisit puhua vähän hiljempaa, kun ei nää mummokorvat kuule kestä. No syö, jos sulla kuule nälkä on. Siinä sun vieressä on kuule heinäpaali. Nöpö, nyt takaisin. Nöpö, tänne. No niin, sori, me ei nyt tänään sittenkään kuvatakaan tätä, koska mä en jaksa kuvata tätä viikkeä tätä, niin joo, niin tää video olisi nyt tässä ja Joo, tilatkaa kanava, eli Minde ja Hilde, laittakaa tykkäyksiä ja kommentteihin videoehdotuksia. Ja siis sanokaa mitä tykkäätte meistä, mummaista ja muuten tää on nyt vaan tämmönen my day. Ja tästä me aletaan kohta varmaan lähteä nukkuun. Moikka! Tai tää oli kyllä oikeasti Fatserin my day.